Minä olen täällä taas kuvaamassa tietenkin hardcore YouTube-maailmaa. Joten let's get started. Ja mä ajattelin, että tässä jaksossa... Mitä? Onks tähän mun texture packiin tullu joku? Jos mä ottaisin tän niinku pois. Niin. Oh, hei! Wow, siis tähän Minecraftiin on näköjään tullu joku joulupäivitys. Vähän kiva. Et noi arkut on niinku joulusia. Siistii. Mut nyt mä ajattelin kuitenkin lähteen etsimään niitä meloneita. Mikä ihmetellä tätä hienoa juttua. Tää lapio ja hakku. Ja muuten ajattelin nois viime jaksois, kun mä oon niinku niin tottunut sillain, että... Onks nyt yö? On. Mä oon niin tottunut sillä tavalla, että siis et voi kuolla, mut koska tää on hardcore, niin tässä ei voi kuolla, niin sit mä oon jossain jaksossa sanonut, että mä jätän nää kotiin, mut eihän niitä ois järkeä jättää kotiin, kun ei tässä voi kuvaan kerran niinku kuolla ja sit loppuu koko peli. Mutta joo. Toi oli mun mielestä muuten aika kiva, että tohon on lisätty tuonne jouluarkkujuttu. Vähän actionia. Mä yritän tappaa noin. Tai ainakin yhden. Tästä tulee jännää. Mitä noit on 3? Ui. Mitä eikö se on räjähtämässä? Ehkä mä en sittenkään mene noiden kanssa uppista. Tää on niin jännittävää. Mä veikkaan, että tuolla aavikon toisella puolella tai jossain voi olla noita meloneita. Vikaks mä käyn etsiin tuolta metsästä, mut mä en oo ihan sata, miksi täällä just pitää olla näitä endermäneitä. Endermäneitä. Ois pitänyt ottaa se kurpitsa mukaan. Varovasti. Ehkä mä menen sittenkin kotiin, koska sain pahan luun. Vitsit, tää on niin jännittävää, en mä kestä enää. Pakko päästä kotiin. Mä etin sit tuot metsistä, koska tää on liian vaarallinen. Täällä on aina jossain niinku endermänejä. Ärsyttävää. No mä otan vähän näitä kukkia. Se olisi ärsyttävää, jos joku Enderman teleporttaisi mun eteen ja sit mä kuolisin. Ensi kerralla mä otan aina yhden kurpitsan mukaan. Tuolta mä lähden etsiin niitä. Ja nyt kurpitsan mukaan. Tää on tosi hienon näköinen. Ja nyt ruokaa ja
yksi kurpitsa. Ei näy kauhean hyvin, mutta tää on mun suoja. Suoja endermaneja vastaan. Ja heltitkin alkaa pikkuhiljaa palautua. Hyvä. Ja lisää ruokaa. Sokeriruokaa mulla on jo, mutta mä voin sitä silti ottaa. Kumpa täällä olisi meloneita? Missä? Täällä ei meinaa nähdä mitään. Nonni. Mun ei pitäisi mennä näin kauas kotouta. Mut tuolla on vuori ja tonne mä meen. En ehkä sen meloneen takia, koska sieltä ei varmaan löydä, mutta sen takia, että siellä voi olla pupuja. Ja niitä mä voin sit tappaa ja saada lihaa. Ja toi on muutenkin hienon näköinen paikka. Ja hei, mä löysin lumibiomin. Sitten tollasen. Nyt mä varmasti muistan, että tuolla päin on koti. Koska mä en saa eksyä. Tapahtuuko tuossa äsken sillä, että toi ei tippunut toi sora? Varmaan mä vaan luulin. Täällä ei ole mitään kiinnostavaa. Siksi mä menenkin takas. Vuorelta ei ole ikin kiva mennä takas, koska siinä voi kuolla missä vaiheessa tahansa. Mun muistaakseni tossa ekas jaksossa, mä en oo kyllä ihan sata varma, mut mun muistaakseni jossain siellä mä näin melonin siellä matkalla. Siksi mä kävin kattoo sieltä hiekalta sillä. Mun mielestä siellä oli jossain matkan varrella. Mut en mä tietenkään voi olla ikinä varma. Mut mä luulisin niin. Nyt mä oon lähellä. Ehkä. Ei.
Mä haluun kotiin. Onks tää oikea paikka? Noi lehmät mä ainakin tapan. No niin, sain nahkaa. Vitsi, toivottavasti mä en nyt hukannut sitä kotia. Kohta tai itse asiassa mä voisin jo tehdä lumouspöydän. Kunhan mä saan sitä paperia. 3 nahkaa, hyvä. Mut nyt mua jännittää ihan sairaasti, että missä se koti on. Olisiko se täällä päin vielä? Täällä päin se jossain kuitenkin pakko olla. Huh. Niin jännittävää. Huh. Onneksi mä löysin. Mitä tästä opimme? Älä koskaan mene liian kauas kotoasi hardcore-maailmassa. Niin, nyt mä otan sen veneen. Menen etsiä tuolta ja laitan kypärän päälle siltä varalta, että siellä on joku. Vene. Ja tietenkin puuta, paitsi että sitä mulla on vaan 1, 12. Joo, en mä illalla kuitenkaan mene. Nyt no ei enää soihdut ollut sillä joudosti. Kivan näköistä, kun noi soihdut on niinku litsaa. Tollai, et on niinku sillä tulee läpi, en mä osaa sanoa. Nyt mä oon varautunut noihin endermaneihin. Eikä mä nyt sit jännitä niin paljon, koska jos mä lyön niitä endermaneja, niin ei nekään sitten mulle mitään pahaa. Jee, kananmuna. Mä ehkä jossain vaiheessa houkuttelen ton kanan. Niin. Mut nyt mun pitää sentään nähdä eteeni. Mun pitää muistaa varoa sitä linnapaikkaa tai sitä vedenalaista linnapaikkaa, et mä en vaan mene sen lähelle. Koska sitten ei oo enää kivaa. No mä pelästyn, että toi kaktus olisi enderma. Kumpa mä löytäisin niitä meloneita? Tuolla on joku saari. Kannattaisiko mun etsiä niitä täältä?
kivasti noita ei-luurankoja. Mä en halua törmätä noihin. Muuten mulla menee vene. Eikä vaan. Huhu ei ollut vielä. Mä kierrän tän saaren. Ei tää näköjään mitään kiinnostavaa. Muuta kuin possuja. Ja jotain kalmareita. Mä jätän sen etsimisen tonne kotipuoleen kuitenkin, koska tää on niin jännittävää, kun tää on hardcore, niin... Mitä? Näinkö mä oikein? Oliko tuolla creeper? Joo. Nyt alkaa olla outoa. Siis siellä oli creeper. No niin, päätepysäkki. Mä menen tän läpi, koska täällä saattaa olla meloni. Ja kun en mä näe sit niitä meloneita, jos mulla on kurpitsa päässä. Mitä? No sain vähän näitä kananmunia. Ehkä mä saan tehtyä näistä yhden kanan näistä munista, jos se nyt onnistuu. On näköjään. Tää on mun mielestä nämä metsät on satumaisia, nämä tällaiset, kun näissä kasvaa sellaisia jättisieniä ja sillain, niin musta se on aika hienon näköistä. No niin, XP tähän sain ainakin melkein 8 leveliä. Taas tää paikka. Muuten laittakaa kommenteissa, että minkälaisilta paikoilta niitä meloneita yleensä löytyy, tai siis, että minkälaisessa biomeissa niitä on. Onko niitä esimerkiksi tuollaisessa koivubiomissa, tai mikä se nyt onkaan, koivupaikassa, vai sitten niinku jossain tuolla, missä oli noita isoja sieniäkin, niin sellaisessa, eli tuollaisessa biomissa, niin
tai paikassa, mikä se nyt onkaan, niin laittakaa tosiaan kommentteihin, että mistä mun kannattaa sit niitä parhaita etsiä. Huhhuh. Pelästyi ihan sairaasti. Mäkin on vähän kasvanut. Noni. Nyt mä teen tota sen sokeriruokohommelin. Miten voi mennä näin kehnosti? No niin, siihen. Jes. Jäin vähän oven väliin, mut pääsin kuitenkin. Tohon tulee nitso. Sori vaan, mut mä en halua, että sä syöt mun aivot. Siitä ei saanut mitään. No, show what. Mihin mä voisin sen farmin? Ah joo, tuollahan on toi pieni paikka. Joo, tää onkin hyvä. Tän ympärille vaan. Näin. Ja tohon noi dirtit takas. Näin. Ja sitten tähän vaan näet kasvamaan. Mä säästän nää kolme, että mä voin tehdä sit ton kirjan. Tää mun hardcore menee mun mielestä tosi hyvin. Mä en saa täällä kyllä mitään hirveän hyviä lumouksia, jos tota mulla on vaan noin vähän nahkaa, mutta ei siinä mitään, mä käyn vaan sit etsimään. Mutta joo, se taitaakin sitten jo olla ensi jakson heiniä. Mutta joo, mä alan tosiaankin pian lopettelemaan ja mut ekaksi mä kuitenkin teen sitä luujauhoa, et mä saan vähän noita kasvatettua. Tähän tulee yksi. Tähän tulee yksi. Ja tähän tulee yksi. No niin. Hyvä. Missä on mun kuokka?
Mitä tolle on käynyt? Tosiaan. Mä lopetan sit heti, kun mä oon saanut ton kuokittua ton maan ja laitettua sen ne siemenet siihen ja vähän syötyä. Joten se on sitten niin, että jaksohan kuluu nopeasti. Ja ensi jaksossa taas sitten nähdään. Moikka!